Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Lähtölaukkomat 3 Cruise Line 4 Get Going Goldi. Kiihdytyksen laukkaa 1 Ibis Hiil ja 2 El Dolce on hakenut kärkipaikan 5 Jimmy Ray haastamaan. Sitä ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Ensimmäisessä kaarteessa laukkaa 9 Haddington Wise. Kolmantena takasuoralle kaartuu. Kärki 2-10 metrin päässä numero 6 Butcher's Last Way. Sen takana 7 Best Seller. Sitten rinnakkain 1 Ibis Hiil, 10 First Amigo. Hieman rakoa numero 8 löyten Slav Gossip ja kärki kaksikolle avauspuolikas 15,5. Rävä. Hylätään 9 Haddington Wise, Juha Utala, pitkä laukka. Hylätty 9. Puolitoista kerrosta matkaa maalinen 2 El Dolce puolusti kärkipaikan 5 Jimmy Ray on kääntänyt sen kantaan 6 Poacher's Last Way on 3 sisällä 4 sisällä 7 Best Seller 5 jonossa 10 First Amigo. Kääntää nyt toisen radan letkan vetäjäksi, kun on 1300 metriä matkaa maaliin toiseen ulos ja 8 Löten Slav Gossip. Sisärataa tulee viimeisenä 1 Ibis Hiil ja 13 rataa pitkin pääjoukossa 11 White Lakes Memory. Etusuoraan tulleinen 2 El Dolce on johtanut koko matkan. 5 Jimmy Ray kääntää uudemman kerran sen rinnalle tälle kaksikolle. 1000 metriä 18,020,5 oli toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 6 Poacher's Last Way, 10 First Amigo on toinen pari, kolmas pari, 7 Best Seller, 8 Lötnens Love Gossip. Viimeisessä parissa 1 Ibis Hiil, 11 White Lakes Memory, tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja 2 El Dolce jatkaa kärkipaikalla 5 Jimmy Ray on rinnalla ja antaa uudemman kerran nyt painetta, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle 700 metriä matkaa maaliin. 6 Poacher's Last Way seuraa johtavaa, toisessa ulkona 10 First Amigo, kolmas ulkona 8 Löten Slav Gossip ja kärki 2-3 kolmas puolikas 20,0. Lähdetään keskiviikkoinen ensimmäisessä lähdössä viimeiselle 500 metrille ja vauhti kiihtyy. 2 El Dolce on kärjessä, 5 Jimmy Ray hillostaa rinnalla. 6 Poacher's Last Way yrittää pysyä tämän kaksikon tahdissa, mutta kärki kaksikko on karkaamassa. Kolmannilla on kääntänyt kirin 11 White Lakes Memory. 2 El Dolce jatkaa kärjessä, 5 Jimmy Ray haastaa rinnalla. 10 metriä on kaulaa muihin, kun kaadutaan loppusuoralle 200 metriä matkaa maaliin. 2 El Dolce johtanut koko matkaan, 5 Jimmy Ray on edelleen rinnalla aivan rintarinnan tullaan, kun 100 metriä matkaa maaliin. 2 El Dolce vastaa, 5 Jimmy Ray haastaa, mutta ei mahda mitään. 2 El Dolce vetää maaliin saakka. Viimeiset 500 metriä, 13.0. Toinen lähtö Valtra Sisu-sarja, esittelyyn aikaa 9 minuuttia. Defilering om 9 minuuttia. Ensimmäisen lähdön voittaja on numero 2, El Dolce. Etusuoralle astelee esittäytymään 3-vuotias Tamman numerolla 2 kilpailut El Dolce, joka jatkaa uraansa tappioita. Uran toinen kilpailu tuo toisen voiton ja voittoaika. Ja uusi ennätys 17.3. El Dolcen kasvattaja-omistaja on EMP Invest Oy Nastolasta. Elina Laakkonen valmentaa, Tuomas Korvenoja ohjasti. Lämpimät onnittelut.
Ensimmäisen lähdön tulojärjestys on 2-5-6. El Dolce, Jimmy Ray ja Poker's Last Face. 2-5-6 ordningsföljd i mål lopp 1. Toisen lähdön esittelyyn aikaa 6 minuuttia, defilering om 6 minuuttia. Vihjepalvelu Totomaatti jatkaa